Joo, se on. On tää äitikin. Ota sen äitistäkin kuva. Niin. Video. Nyt otaisin Vili äiti. Kato ihan kun hyppii. Mä oon ottanut sängyn jalakin pois. Niin, aivan. Oliko tää Vili? Joo. Ihan. Oli pienesti haastetta, kun leikattiin kynnet eka kerran. Mä oon koittanut sitten nyt leikkaan taas vasta uudelleen, että ne toppisi. Niin aivan. No mutta eikö se ole, että melkein viikon välein sitten? Kyllä se kannattaa, että ei tule semmonen, niin minä Ilonalta en sitten leikannut tarpeeksi Juhan, niin se ei tykkää yhtään. Joo, no kun minä käytetään heti sit. Ui, Joo, sinä. sitten ruvetaan vähän leikata. Että Vili on toisen häntäkin. Kato kun näytti. Vili. Viljöri. Ja niistä lähtee hirmu iso ääne, kun ne oikein kunnolla tappelee. Sehän on koiranpennun tehnyt. Niin. Ei mä käy saanut, mulla on kamera ollut, että mä oon nähnyt Ilona ollut ruokkinut, kun mä oon käynyt päivässä. Niin joo, aivan. Ja jäi päähän. Kato kun taistelee. Oi, no se niin pieniä. Ei mä näin varmaan. No jes, se oli silloin pienenä. Mikä oli taaskaan Vili? Se on toi mönkki tavallaan. Eikö se on tuo? Niin. Joo. Se on sitä yksi. Mäkin haluan pitää Viliä sylissä. Ota Vili. Vili. Tulee syliin pieni vauva. Näin. Joo. Kato kun nää rupee painimaan näkyy. Voiko se syvän sen ylös? Niin. Anna mäkin otan niistä tai... Joo. Kato. Mä en tajua, että mä otan vain Juhan pois näitä.